Ihanasti soljui tuo siniristilippumme. Aivan upeasti. Good morning everyone. Jos ette pahastu, niin pari sanaa vaan ensin englanniksi. Heti sen jälkeen jatkamme kokonaan suomeksi. And welcome to this celebration of Finland's independence, which was celebrated in Finland last Wednesday. So I want to also welcome all of you warmly and hope you'll understand that I will preside the service in Finnish today. Tämä päivä on ihan erityinen. Tämä on erityislaatuinen. Mä sanoisin jopa, että tämä päivä on pyhä. Sillä sydän tuntee sen, että kansalaisuus voi avautua kahteen maahan ja kahteen suuntaan. O Canada sanoi kohta, me laulamme sitoutuneisuutta tähän maahan, tähän kotimaahan. Mutta samalla sydämen sinivalkoiset tunnot juhlivat yhdessä Suomen ja Suomessa olevien suomalaisten kanssa. Ja etenkin viime keskiviikkona, kun siellä hiljennyttiin viettämään ja juhlimaan Suomen 106. syntymäpäivää vapaana ja itsenäisenä maana. Maana, jossa esimerkiksi vaalit ovat todella vapaat ja kansalaiset saavat elää monin tavoin unelmiaan toteuttaen ja hyvää elämää viettäen, mikä ei ole itsestäänselvyys tässä maailmassa. Tänään tuo veteraanien lippu kertoo myös siitä, että me olemme kokoontuneet osoittamaan arvostustamme ja kiitollisuuttamme tänään kaikkia heitä kohtaan, jotka Suomen sodissa ovat rintamalla taistelleet ja antaneet henkensä. Talvisodassa, jatkosodassa ja Lapin sodassa. Osoitamme kunnioituksemme heille, jotka antoivat henkensä, sielunsa ja ruumiinsa isänmaan palvelukseen. Mutta tänään ajattelen, että kiitollisuudella muistamme myös kaikkia heitä, jotka auttoivat Suomen sotajoukkoja, niin rintaman tuntumassa kuin kotirintamalla. Esimerkiksi lotat leipoivat ja muonittivat sotaväkeä ja auttoivat sotaa pakenevaa siviiliväestöä muun muassa. Sodan keskellä ja sen jaloissa kotirintamalla naiset kantoivat vastuuta kotitiloista ja hoitivat lapset ja perheet. Mutta uskon, että kaikki iästä riippumatta sota-aikoina lapset, nuoret, aikuiset ja
ja ikäihmiset niin maatiloilla, kylissä kuin kaupungeissa tekivät jokainen sen, mihin pystyivät, ja omalla panoksellaan auttoivat rakasta kotimaata. Tämä päivä on todella kiitollisuuden päivä. Mutta etenkin haluamme kunnioittaa sodissa taistelleita ja siellä menehtyneitä. Ja heidän uhriaan kunnioittaaksemme ja muistaaksemme vietämme kohta hiljaisen hetken. On Canadan laulettuamme ja heti sen perään Timo Niemistön soittaman fanfaarin jälkeen. Velimannit, olkaa hyvä ja pyydän teitä nousemaan. Nyt saamme yhdessä liittyä laulun veteraanin iltahuuto sanoihin ja säveliin. Ja voiko tämän koskettavammin kertoa ja puhua veteraanien ja sodassa taisteleiden muistamisen tärkeydestä. Ja istukaa, olkaa hyvä. Velimannit, olkaa hyvä. Tässä on 4 baarin intro sitten aina säkeistöjen välillä. Saatte vetää henkeä.
Niin on nuori sydämeni ajatuksia täynnä. Enkä mä muille ilmoita mun sydänsurujani. Synkkä metsä, kirkas taivas, tuntee mun puoliani. Näihin sanoihin on edelleen helppo samastua. Ja mä mietin, että josko tämän 1800-luvulla jo sanansa saaneen ja melodiansa saaneen kansanlaulun sanat on puhutellut myös heitä aikanaan, jotka rintamalla taistelivat ja jotka sodan jälkeen saattoivat pitkäänkin pitää sodassa kokemaansa sisimmässä. Nyt meillä on pian mahdollisuus kuulla kuoron laulamana tämä kaunis kappale, joka on ehkä teille monille tuttu.
Toppanen, arvoisa juhlaväki, hyvää Suomen itsenäisyyspäivää järjestyksessä 106. Olen Pasi Pinta, pitkäaikainen asukas Luoteis-Ontariossa ja Tampereen kaupungissa ja toimin täällä Suomen kunniakonsulina. Tuon teille lämpimät terveiset Suomen valtiolta ja sen edustajilta suurlähetystöstämme Ottawasta. Minulla on suuri kunnia kertoa asian tiimoilta ajatuksiani täällä Hilltale kirkossa ja 3. kertaa peräkkäin. Meillä kaikilla on tarina, elämänlanka, joka kertoo ja kietoutuu omat vaiheemme, menestyksemme, vastoinkäymisemme, ilot ja surut, ja joka määrittelee, mistä olemme tulleet, ketä olemme ja mihin suuntaan olemme todennäköisesti matkalla. Näin on myös Suomen kansalla ja valtakunnalla oma tarinansa ja oma väylä, jota se on työstänyt vuosien saatossa, ja joka on rakentanut sen monivivahteisen kokonaisuuden, jona me tunnemme tänä päivänä Suomen ja suomalaisia. Olemme sisukasta kansaa ja saamme olla siitä, mikäli mahdollista, nöyrästi ylpeitä. Puheeni teemana on 106 vuotta itsenäisyyttä Venäjän varjossa, jossa käyn läpi Suomen itsenäisyyden ajan suhteen Venäjään. Käytän Venäjä-sanaa kuvaamaan kaikki versiot ja mutaatiot historian saatossa, jotka ovat olleet nykyisen Venäjän alueella. 106 vuoteen itsenäisenä maana Venäjän varjossa mahtuu paljon tapahtumia. Jo pitkään itsenäisyyttä edeltävänä aikana on kansamme saanut ensisijaisesti kokea sen 1000-vuotisen totuuden Venäjän kansakunnan luonteesta, jonka vanhan kansan syvä ja kokemuksen tuottama viisaus niin tarkasti toteaa muuttumattomaksi, vaikka voissa paistaisi. Ongelmana ei ole vain Putin. Ongelmana ovat olleet viimeisen 1000 vuoden aikana hänen kaltaisensa yksinvaltiaat, ja näin pitkää jatkumoa ei niin vain katkaista. Suurella todennäköisyydellä Putinia seuraa vain seuraava versio tähän saakka koettua jatkuu. Jumala on linnamme, 500 vuotta vanha, tiettävästi Martti Lutherin kirjoittama säveltämä virsi, on poikkeuksellisesti saavuttanut aseman eräänlaisena Suomen kansallisvirteenä. Virressä mainittu vanha vainoaja on useimmiten ja yleisesti rinnastettu paholaisen lisäksi myös Venäjä. Venäjän vainoja monissa muodoissa on koettu Suomessa satoja vuosia. Merkittävä lähihistoria ja sen jatkumo tältä osalta alkaa vähintään iso- ja pikkuvihasta jo ennen varsinaisen Venäjän vallan aikaa. Venäjän vallan aikana oli vielä niin sanotut sortokaudet ennen itsenäistymistä, jolloin Suomea vielä yritettiin väkisten venäläistä. Suomi itsenäistyi Venäjästä 1917. Jotkut tahot väittävät, että Lenin antoi Suomelle itsenäisyyden. Väittämä ei ole täysin totta. Leninin tarkoitus Suomelle oli eroaminen yhdistymistä varten, ja että Suomen itsenäisyys olisi käytännössä vain hetkellinen välimuoto, kunnes maa olisikin vallankumouksen jälkeen osa uutta Neuvosto-Venäjää. Pian itsenäistymisen jälkeen Suomessa käytiin karu sisällissota, jonka yhteydessä maasta ajettiin myös Venäjän joukkojen rippeet ja vallankumousesteet. Emme nyt kuin reilu parikymmentä vuotta, kun Venäjän seuraava aggressio Suomea kohtaan sytytti talvisodan. 105 kunnianpäivää säilytti maan itsenäisyyden, ja kesällä 1941 alkaneessa jatkosodassa venytettiin Suomen kestäminen uudelleen äärimmilleen, jonka sekä Lapin sodan saksalaisten karkoittamisen jälkeen Suomen itsenäisyys kaikesta huolimatta säilyi edelleen. Tästä kiitos ja kunnia kuuluu sukupolvelle, jota on hyvin vähän enää jäljellä, veteraaneille, lotille ja kotirintaman tärkeitä tehtäviä täyttäneille. Sotiemme veteraaneja on syksyllä 2023 jäljellä enää noin 2500, ja heidän keski-ikänsä on 98 vuotta. Veteraanien puolisoita, leskiä sekä sotaleskiä on noin 7500. Sotien jälkeiset vaaranhuulet, yöpakkaset, noottikriisit ja niin sanottu suomettumisen aikakausi oli Suomen itsenäisyydelle vaikea aika. Venäjän varjo oli voimakkaasti Suomen päällä.
Ulko- ja sisäpolitiikka Suomessa oli monella tavalla täynnä myötäilyä Venäjän suuntaan, kun vielä lasketaan YYA, eli ystävyys-, yhteistyö- ja avunantosopimus, joka oli maiden välillä, jonka seurauksena maan itsenäisyys ei käytännössä ollut täydellistä. Voidaan oikeutetusti sanoa, että viimeiset rikkeet Venäjän vaikutuksesta karsittiin viimeinkin juuri NATO-jäsenyyden myötä. Muiden renkinä ja yksin on ollut vaikea ja tukala olla. Sen ovat Suomi ja suomalaiset oppineet vuosisatojen saatossa. Suomen määrätietoinen työ on aina ollut lähestyä lämpöä kasvavissa määrin, käyttää hyväksi jokaisen sitä eteenpäin vielä mahdollisuuden täysin hyväksi. Vallitsevista hallituksista riippuen tämä määrätietoisuus on ollut enemmän tai vähemmän merkittävää. Neuvostoliiton hajottua Suomi pyrkii pääsikin integroitumaan vahvemmin länteen osaksi Euroopan unionia ja irtisanouduttiin Venäjän asettimista rajoitteista Suomen puolustuksessa sekä YYA-sopimuksesta. Tämän jälkeen seuraava iso harppaus olikin NATO-jäsenyys, jonka todennäköisyyttä monet meistä povaili juuri ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Maantieteellinen tosiasia on se, että Suomella on edelleen yli 1300 kilometriä rajaa Venäjän kanssa. Oli tahtotila mikä tahansa, niin Suomi ja Venäjä ovat edelleen naapureita ja sellaisena pysyvät suurella todennäköisyydellä myös tulevaisuudessa. Vai säilyvätkö? Venäjän malli on toisten kansojen alistaminen ja pakkosovittaminen omaan imperiumiinsa. Venäjä on yli 146 miljoonainen valtio, jonka rajojen sisällä on 160 etnistä ryhmää ja noin 100 eri kieltä. Hallitsijat ovat kautta aikain pysyneet vallassa kartoituksilla ja yhteisöjen pakkosiirroilla. Siperian käyttö Viron venäläistämiseksi on loistava esimerkki. Sodat käydään syöttämällä ensin tykinruoaksi vähemmistö suojelin kantavenäläisiä isoissa kantakeskuksissa, kuten Pietarissa ja Moskovassa sekä niiden suurkaupunkialueilla. Suurin osa Venäjän valtion omasta väestöstä on kahleiden alaisia tavalla tai toisella. Tätä on jatkunut viimeiset 1000 vuotta. Voiko se jatkua loputtomiin? Jotkin tahot povaavat, että Venäjän valtio tulee hajoamaan ja pirstaloitumaan jopa kymmeniksi pienemmiksi omiksi valtioiksi. Tämän todennäköisyys sen kuin kasvaa sitä mukaan, kun Venäjä tappaa omia kansalaisiaan, alkaa vähemmistöistä ja vangeista jo lähes 2 vuotta kestäneessä Ukrainan sodassa. Toisin sanoen, ei ole mahdoton ajatus, että jossain vaiheessa tulevaisuudessa Venäjä sellaisena, kuin me se tänään tunnetaan, ei olisikaan enää Suomen naapuri. On todennäköistä, että jonkin tason muutoksia on tulossa tulevaisuudessa. Toivotaan ja rukoillaan sen puolesta, mitä tahansa ne ovatkin, että niissä kuvastuu kansan oma tahto ilman väkivaltaa ja uusia konflikteja. Harmillisinta tässä kaikessa on tavallisten ihmisten kärsimykset, joita Venäjän otteet tuottavat miljoonille ihmisille, sekä suoraan että epäsuorasti koko maailmassa. Epävakaus ja epävarmuus on yksi Venäjän keinoista ja siitä kärsivät kaikki. Venäjän oma epävakaus sekä tulevaisuuden mahdollinen pirstaloituminen on todennäköisesti Suomen ja suomalaisten haasteena pitkälle tulevaisuuteen. Tärkeä seikka ja suuri apu Suomelle on nyt se, että ensimmäistä kertaa Suomi ei ole enää yksin. Liittoutuminen länteen kaikilla mittareilla mitattuna on vahvin mahdollinen ja vahvistuu edelleen. Reilun viikon kuluttua Suomi allekirjoittaa myös kahdenvälisen puolustusyhteistyösopimuksen Yhdysvaltojen kanssa. Mikään ei kuitenkaan ole varmempaa kuin epävarmuus, sillä tulevat Yhdysvaltojen presidentinvaalit ovat ratkaisevassa asemassa maailman, Euroopan sekä Suomen vakauden suhteen. Suomi saa myös uuden presidentin ensi vuonna. Tässäkin suhteessa voimme olla ylpeitä siitä, että suomalainen asettaa ehdokkaaksi usean kyvykkään kandidaatin, jonka kansa voi valita. Kutsunkin kaikkia Suomen kansalaisia äänestämään tammikuussa Tannereen kunniakonsulaattiin, omaan kotiin, joka toimii virallisena äänestyspaikkana Tannereissa 17. tammikuuta 12.7. iltapäivänä. Ja toinen kierros, joka on todennäköistä, on sitten seuraavana päivänä 9.4. Ystävällisenä neuvona saammekin vain todeta Venäjällä, että pysy vain omien rajoisi
siivoa takaisin ja muutu roistovaltiosta kansainvälisiä periaatteita noudattavaksi ja kunnioittavaksi oikeusvaltioksi. Tätä joudumme todennäköisesti vielä odottamaan. Siihen voi mennä jopa sukupolvi. Suomi on maailmassa edelläkävijä ja suunnan näyttäjä monella mittarilla mitattuna. Saavutuksensa ja hyvinvointinsa Suomi on ansainnut oman itsenäisen maansa rakentamisella ja toimimalla esimerkkinä muille monin tavoin. Totta kai Suomessa on ongelmia, isojakin sellaisia, kuten muissakin maissa. Näistä huolimatta saamme ulkosuomalaisina olla ylpeitä pienestä, mutta pikkurisesta Suomesta nyt ja myös tulevaisuudessa. Kiitoksia.
johdatit meitä tähän virteen 170, sillä sitähän on kutsuttu taisteluvirreksi. Ja sen kohdalla voi ajatella, niin kuin jo mainitsitkin, niin toisaalta kristityn taistelua ja tässä elämässä vallitsevaa taistelua hyvyyden ja vääryyden ja oikeuden ja epäoikeudenmukaisuuden välillä. Niin kuin yhteiskunnissa, maissa, mutta toisaalta myös meidän ihmisten sisimmässä. Taistelua niin kuin Jumalan kutsun seuraamisen ja maailman äänen seuraamisen ja niistä lumoutumisen välillä. Tähän tunteeseen, taistelun tunteeseen on helppo samastua. Ja etenkin tänään itsenäisyyspäivänä. Ja nyt ajattelen etenkin niitä taisteluita, joita on silloin käyty sodassa. Ja kun mulla on ollut mahdollisuus jutella teidän kanssanne, niin mulle on välittynyt käsitys siitä, että teillä on erilaisia muistoja liittyen sotaan tai sota-aikaan. Ja että monet muistot vielä siitä ajasta elävät vahvana. Jos on oikein ymmärtänyt, niin täällä on teitä, jotka olette itse kokeneet sodan melsteen elämänsä jaloissa. Ja teitä, jotka olette myös ollut evakkotaipaleella. Tai kokeneet sen, että kuinka sota repii perheitä erilleen. Sodan jaloista lähetettiin monia lapsia turvaan muualle, myös Ruotsiin sotalapsina. Ja moni sodan raakuuden tähden menetti vanhemman tai vanhempansa, tuli sotaorvoksi. Tai menetti monia muita läheisiä ihmisiä tai ystäviä ja kyläväkeä. Mutta elämä myös sodan jälkeen on ollut taistelua. Se taistelu ei jäänyt siihen, kun rauha julistettiin. Ja nyt ajattelen esimerkiksi heidän taistelua, jotka sotivat rintamalla tai muuten kokivat sodan niin kuin omien kokemusten kautta. Eli olivat jotenkin tukemassa joukkoja tai esimerkiksi hoitamassa haavoittuneita tai kotona todistivat sitä, kun rintamalta tultiin kuolemaan kotiin. Moni, mutta etenkin rintamalla palvelleet, ovat kantaneet sisällään tuskaa ja traumatisoivia kokemuksia, koska ovat joutuneet kohtaamaan tapahtumia ja väkivaltaa, mitä ihmisen ei koskaan pitäisi joutua kohtaamaan. Ja moni on myös kantanut näitä asioita sisimmässään hiljaa. Rintaman tapahtumista ei monessakaan kodissa juuri puhuttu perheen kanssa. Mutta mietin, että jos sinä tai olet elänyt lapsena kodissa, mihin sota on vaikuttanut, niin onkohan lapsi silti voinut aavistaa sen ja aistia sen, että kuinka esimerkiksi isällä tai äidillä on ollut joskus hyvin raskasta, johtuen siitä kaikesta, mistä on vaiettu, mistä on ehkä ollut myös pakko vaieta. Ajattelen, että sodan arvet ovat näkyneet ihmisten ja perheiden elämänkohtaloissa monin eri tavoin. Ja että jokaisella ihmisellä, lapsella ja aikuisella, jokaisella perheellä ja jokaisella suvulla on omat muistonsa kaikesta tapahtuneesta ja sen jättämistä jäljistä. Oma tarinansa kerrottavanaan. Elämästä Suomessa tai sitten myöhemmin täällä Kanadassa niiden osalle, jotka tänne tulivat. Mutta eikö ole totta, että jos ajattelen teitä, niin moni teidän vanhempien sukupolvesta uurasti vuosikymmenestä toiseen Suomessa tai täällä Kanadassa, jotta teidän lapsilla ja lapsenlapsilla ja lapsenlapsenlapsilla olisi helpompaa. Jotta jälkipolvet saisivat elää elämää rauhaisessa maassa, joka tarjoaisi hyvät edellytykset elämälle. Tänään sydämessä ajattelen on kiitollisuus myös kaikkia heitä kohtaan. Isää ja äitiä, sukulaisia, heitä, jotka hoivasivat isovanhempia,
koko heidän sukupolveaan kohtaan, niin Suomeen jääneitä kuin tänne Kanadaan perheensä kanssa saapuneita tai Kanadaan muuttaneita kohtaan. Psalmissa 50 sanotaan, kun Jumala sanoi ihmiselle, huuda minua avuksi hädän päivänä, ja minä autan sinua, ja sinun pitää kunnioittaa minua. Se on rukousta, johon Jumala kutsuu, jonka hän tahtoo kuulla ja johon hän vastaa. Ja ehkä muistatte, että sodan aikana Suomessa kansa joukoittain kääntyi Herransa puoleen hätäänsä huutoen. Kerrotaan esimerkiksi, että joskus jopa kaupassa saattoi käydä niin, että ihminen lankesi polvilleen rukoilemaan, huutamaan kansansa puolesta. Jumalan on myös koettu auttaneen rintamalla taisteluissa. Ehkä muistatte puhuttavan talvisodan ihmeestä. Sen muistoksi on Pelkosenniemen taistelun paikalle pystytetty muistomerkki. Muistomerkkiin on kaiverrettu sanat, tässä auttoi Herra. Tähän samaan uskoon ja luottamukseen haluan tämän myös kutsua meitä oman elämämme taisteluiden keskeltä. Ja tiedän sen, että lukemattomat kerrat on näillä seuduilla sinivalkoisesta, voisiko sanoa punavalkoisesta ja sinivalkoisesta, kaikki värit mahtuvat sydämistä, noussut kanadasuomalaisten sydämistä hätähuudot ja rukoukset Jumalan puoleen, aivan kuten sota-aikana. Ja uskon, että myös näillä mailla tiedän, että te tiedätte, on lukemattomat kerrat koettu, kuinka Jumala on vastannut siihen huutoon. Surun ja menetysten hetkellä Herra on lohduttanut, antanut voimaa kuin ihmeellisesti jaksaa päivästä toiseen, viikosta ja kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Jumala on lohduttanut. Hämmennyksen aikoina, epävarmuuden keskellä Herra on antanut viisautta ja johdattanut yhteisöjä ja yksilöitä eteenpäin elämäntiellä. Ja myös meitä tänään kutsutaan muistamaan, että kuoleman edessäkin hänen ikiaikaiset lupauksensa armosta ja rakkaudesta Jeesuksessa Kristuksessa antavat meille rohkeuden luottaa iankaikkiseen elämään. Että myös me, kuten kaikki ennen meitä kulkeneet, ovat matkalla ja olemme matkalla taivaalliseen isänmaahan. Siksi tänään ennen kaikkea kiitos kuuluu Jumalalle. Raamatun sanat ensimmäisessä aikakirjassa luvussa 29 ylistävät. Ylistetty olet sinä, Herra, Isämme Israelin Jumala aina ja ikuisesti. Sinun, Herra, on suuruus ja voima, kunnia, kirkkaus ja valta, sillä sinun on kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä. Sinun on kuninkuus. Sinä olet kaikkia muuta korkeammalla. Sinulta tulevat rikkaus ja kunnia, kaikkea sinä hallitset. Kaikki voima ja valta on lähtöisin sinulta. Sinun vallassasi on tehdä suureksi ja väkeväksi kenet tahdot. Nyt me kiitämme sinua, Jumalamme, ja ylistämme nimesi kunniaan. Sillä mikä olen minä, tai mikä on minun kansani? Kuinka me itse pystyisimme antamaan tällaisia lahjoja? Sinulta me olemme kaiken saaneet. Sinulta on tullut kaikki, minkä me annamme. Nyt Virren siunaa ja varjele meitä sanoen, pyytäkäämme hänen siunaustaan.
kiitämme sinua vapaasta kotimaasta Kanadasta ja rakkaan Suomen vapaudesta. Me kiitämme sinua kahdesta kotimaasta, kaikesta siitä näköalasta ja rikkaudesta, mitä se on elämäämme tuonut. Kiitämme, että Suomi saa elää rauhan aikaa. Kiitämme jokaisesta heistä, jotka taistelivat Suomen itsenäisyyden puolesta. Siunaa Suomea. Pyhä Jumala, kiitos uskollisesta armostasi ja rakkaudestasi, jolla olet johdattanut sukujamme ja perheitämme ja meitä halki vuosien ja halki sukupolvien, monien vaikeuksien ja taistelujen läpi tähän päivään. Herra, sytytä meidän sydämimme intoa ja kestävyyttä, toimia yhteisellä mielellä ja yhteistyön ja sovun mielellä. Anna meille voimaa pitää huolta toisistamme. Anna kykyä ja taitoa ymmärtää toistemme erilaisuutta, yksilöllisyyttä sekä taitoa toimia yhdessä. Ohjaa meitä sanallasi ja ympäröi meitä pyhällä hengelläsi niin, että pysymme aina lähellä sinua ja että pääsemme perille taivaalliseen isänmaahamme. Tätä rukoilemme poikasi ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Käykäämme yhdessä Isä meidän rukoukseen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhaa. Nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all, now and forever. Amen. Pelimannit, olkaa hyvä. Nouskaamme laulamaan maamme laulua.
this, next we shall hear Sillanpään Marssi, and during that time I want to invite us to join the fellowship. And thank you for the veterans today for treating us, hampering us with the cake at the fellowship. Joten tämä päättää tilaisuutemme ja Sillanpään marssin rytmikkäin säveliä sanoin, niin me saamme siirtyä kakkukahveille. Kiitos siis veteraaneille tämän päivän kakkukahveista. Ja jos saan vielä pyytää, että siinä ihan kun mennään tuonne, niin minulla olisi vielä yksi ilmoitusasia, jos voimme sen malttaa yhdessä kuunnella. Mutta olkaa hyvä.